Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa lauantain odotusta. Lähdemme pohtimaan vakio ykköstä ja mä teen nyt tämän nauhoitettuna lähetyksenä, koska tästä tulee samalla testattu, eli testaa nyt esimerkiksi näitä tässä ja lisäksi tätä ympärimenevää juttua. Tuohon saa sitten kaikenlaisia muutoksia tehty, mutta tämä on tämmöinen testilähetys näiden osalta, ja tässä ainakin näyttää hyvin toimivan, että saa kehykset tälle lähetykselle, ja totahan voi sitten muuttaa haluamanlaisekseen. Mutta se on sitten tulevaisuutta, ja tuon mä teen tuohon nyt erilaisen tuon, ja näitä sitten jatkossa katselee vähän, miten nämä menee. Että tämä on tämmöistä, pitää välitestailla näitä systeemejä. Tässä on nyt hyvä paikka, kun katsomme vakio 1 lauantain pelejä. Ja lähdemme tästä sitten katselemaan sitä. Joo. Eli vakio 1 täällä on ja bonuskierro vakion potti on 500 000, 13 oikein voittoluokkaa lisätään 250 000. Toihan kuulostaa siis ihan hyvältä, vaikkei sitä tulisikaan, niin oikein miellyttävä asia, tämmöinen ylimääräinen potti tässä vakiossa. Ja sitten täytyisi vähän nyt miettiä, että minkä kokoisen haravan tästä teki. Haravalla mä varmaan lähden tätä yrittämään, koska se on varmaan tuo 5 plus 3, 23 euroa hintainen harava, eli 5 täysin vaihdeltu ja 3 osittain vaihdeltua. Ja pitäisikö alkaa purkaa loppupäästä, eli QPR Preston 1, Daapi Swansea 1, ja siihen on pakko laittaa heti yksisti 2. Luton Huddersfield 1 ja Hull Middlesbrough 2. Tuossa olisi niin kuin loppupää nyt ajateltu ehkä noin. En tiedä, onko hyvä systeemi. Sitten lähdetään yläpäästä Purleö Norwich. Tuossa muuten olisi Norwichilla voiton paikka, niin pannaan siihen 1-2. Chelsea ja Southampton 1. Wolves Newcastle, se on vaikea peli. Ihan oikeasti vaikea. Joo, täällä on muuten Leeds United Watford. Siinäkin olisi, pitäisi hakea vähän niin kuin pitäisiköhän tuossa hakea periaatteessa Leeds United Watford. Mä en tiedä, miksi mä oon Watfordia nyt vähän liikaakin ehkä pelannut. Pelee hyvin merkkejä hukkaa, mutta mä laitan siihen nyt 1-2. Ja Wolves Newcastle pannaan 1-2. Eli mulla on vielä 4 kappaletta vaihtoehtomerkkejä. Ja Brighton Arsenal. Tähän laitetaan 1-. Eli tämä on mielenkiintoinen veto meikäläiseltä. Ei uskota Arsenaaliin nyt tällä kertaa. Sitten Barnsley Millwall. Siihen mä lyön 1. Bournemouth Sheffield United. Sekin on 1. Birmingham Nottingham. Tuohon panna, pakko panna 1-2. Ja Blackburn. Voi vittu, kun pahat pelit. Blackburn on vähän ylempänä, mutta periaatteessa ne on aika tasa. Pana siihen 2. Ja toi Birminghan Nottingham on vaan myöskin hankala peli. Nottingham on kyllä siellä aika hännillä, että jos tuohon laittaisi 1 kuitenkin. Bournemouth, Sheffield United, kyllä se on melkein 1. Barnsley, Millwall, se on vähän makuasia. Periaatteessa minulla tällä rivillä tulisi jo, että ei tarvitsisi käyttää kaikkia merkkejä, niin se vaikuttaa jo erittäin huolestuttavalta. Eli 1-2-3, 1-2, 1 vaihtoehtomerkki, ja se menee melkein tuohon sitten Barnsley, Millwall peliin. Ja ristin muodossa. Eli katsotaan muuten voitto-osuudet ihan huvikseen.
No, täällä rivi saa 500 000, jos menee oikein merkit, mutta tuskin ne menee. Että periaatteessa ihan hyvä rivi tämä. Huonoimmillaan 7325. Eli siis Burlew, Norwich, yksi risti, kaksi. Mä jotenkin uskoisin nyt, että tuo Norwich voisi tuosta nousta. Chelsea ja Southampton, se on kyllä ykkönen. Wolverhampton, Newcastle, yksi, kaksi. Ristiin mä toskin pelkään, mutta kun ei riitä kaikkia merkkejä. Leeds United, Watford, yksi, risti, kaksi. Brighton, Arsenal, yksi, risti. Barnsley, Millwall, yksi, risti. Noin. Bournemouth, Sheffield United, ykkönen. Birmingham, Nottingham, yksi, risti. Blackburn, risti, kaksi. Ja sitten Hull, Middlesbrough, kakkonen. Luton, Huddersfield, ykkönen. Derby, Swansea, yksi risti, kaksi. Ja QPR, Preston, ykkönen. Eli 1, 2, 3 täysin vaihdeltu, 1, 2, 3, 4, 5 osittain vaihdeltu. Vähän on osittain vaihdeltu, menee tänne pelin yläpäähän kyllä, että se on aina huono asia, mutta joo, katsotaan mitä toi tekisi minivakion kerran vielä. Kahdeksan hetkinen. Ei saatana, minivakion kanssa tulee liian kalliiksi, ei me sellaiseen lähdetä. Eli tämä järjestelmä on miinus yksi harava, viisi osittain vaihdeltua ja kolme täysin vaihdeltua. 23 euroa, annas tuohon voi vielä miinus ykkönen, ysi kakkonen ja 23 euroa hintainen. Ja mä luettelen tämän vielä. Burnley, Norwich, yksi risti, kaksi. Chelsea, Southampton, ykkönen. Wolverhampton, Newcastle, yksi risti, mutta yksi, kaksi. Ja tässä varmaan nyt virhe tulee, se päättyy ristiin, mutta voi, ei voi mitään. Leeds United, Watford, yksi risti, kaksi. Brighton, Arsenal, yksi risti. Barnsley, Millwall, yksi risti. Bournemouth, Sheffield United, ykkönen. Birmingham, Nottingham, yksi risti. Blackburn, risti, kaksi. Hull, Middlesbrough, kakkonen. Luton, Huddersfield, ykkönen. Derby, Swansea, yksi risti, kaksi. Ja QPR, Preston, ykkönen. Eli tällä me lähdemme tavoittelemaan nyt sitten vakiosta. Ja tosiaan 500 000 pottia. 13 oikein voittoluokkaa lisätään noin 250 000. Että kyllä sitä kannattaa tavoitella. Tällä rivillähän nyt siis oikeasti on mahdollisuus tällä hetkellä vielä, mutta näitä tietysti muuttuu nämä rivit ja tulee sitten näitä joku muukin pelaa näitä samalla. Mutta tämänhetkisen tuon. Ei tämän varaa vielä oikeastaan voi mitään laskea näiden voitto-osuuksien, koska tässä on niin vähän pelattu, mutta niin jonkun asteista potentiaalia kuitenkin tällä rivillä on voittaa, mutta se vaatii tietysti, että pelit menee oikein, mutta kai se toinen voi olla, että joku varalapu, missä mä vähän satsaan tuonne loppupäähän enemmän sitten, mutta saa nyt nähdä sitten. Sitten mulla on kaksi lappu, jotka menee päin persettä tai sitten jompikumpi voittaa. Että toi on vähän huono kyllä, kun loppupäähän jää noin vähän merkkejä, että Mutta en mä tätä nyt lähde muuttelemaan tässä, kun tää on tämän mukaan laitettu menemään, niin tällä mennään sitten. Ja Norwichilla voisi olla kyllä voiton paikka nyt, kun se on tuolla
tuolla tuota häntä päässä. Mutta en mä ehkä tätä lappua tän enempää sotkea. Tässä mun mielestä on vakio ykkönen. Ja tosiaan tein tämän nauhoitettuna lähetyksenä ja laitan tämän ensi esityksenä. Niin mä luettelen tuon rivin, niin sitten se tulee itse asiaan. Tarkoituksena tässä oli kuitenkin päätarkoitus tämän testata näitä reunoja täällä, miten nämä toimii. Hyvin ne istu tähän näköjään. Eli kohde 1, 1 risti 2, kohde 2, 1, kohde 3, 1, 2, kohde 4, 1 risti 2, kohde 5, 1 risti, kohde 6, 1 risti, kohde 7, 1, kohde 8, 1 risti, kohde 9, risti 2, kohde 10, 2, kohde 11, 1, kohde 12, 1 risti 2 ja kohde 13, 1. Ja tällä mennään vakio 1 seuraavaan arvontaa tai peleihin lauantaina. 16.58 alkaa pelit, että peli on ne kaikille ja kiitos kun katsoit.